Edi, isot onnittelut. Fastin performance bonus lähti sulle upeasta lopetuksesta. Kerro vähän, mikä fiilis. Sellainen fiilis, niin kuin revanssista voittaa, niin pitäisikin olla. Että ihan mahtava fiilis. Miten se matsi meni? Se meni itse asiassa ihan suunnittelun mukaan. Eli tosiaan niin meidän ensimmäinen matsi Manolosta, mä opin sen, että kun se on tottunut aina ottaa niitä oikeakätisiä vastaan ja se on itse vasuri, niin se pystyy aina painostamaan sillä sen etukädellä tyyppejä ja se puskee ihan väkisin päälle ja yrittää saada heidät perääntymään. Ja sillä on tosi hyvä vahva takakäden käyttö. Niin nyt jos vaihtaa puolen, niin se ei pysty enää painostamaan, koska sillä ei ole se etukäsi siinä tyrkyttämässä. Niin mä ajattelin, että mä vaihan puoleen ja mä katson miten se reagoi. Niin se jähmetty. Mä huomasin, että se jähmetty täysin. Se ei tiennyt enää mitä tehdä. Toi vaan korostaa mulle, että oikeesti vapaa-ajattelu ei ole pelkästään kova miehen laji. Se on miettivän, ajattelevan miehen laji. Mä lupasin, että jos mä menen tonne, niin jos mä joudun ottaa taka-askelin, mä otan taka-askelin potkulla ainakin, että mä en ota taka-askelia. Mä olin päättänyt, että tää matsi viedään tavalla tai toisella. En tiedä, se on vähän vaikea sille selittää, mutta silleen mahtava fiilis, kun se työtä, mitä me ollaan Jukan kanssa tehty siihen. Mun on kyllä pakko tää sekan sanoa, että kiitos Jukka. Kiitos. Me tehtiin hommia. Mä itkin, mutta oikeesti itkin. Itkin ja kun me tehtiin kuntopiiriä. Alunperin tarkoitus oli niinku hyvä kunto. Et kunto piti olla 5 erän kunto. Et 3 erää ei tuntuisi niinku missään. Niin se oli se meidän päätavoite. Niin en ajatellut, että se olisi loppunut noin nopein. 42 sekuntia. 42 sekuntia. Se on ihan hyvä aika lopettaa. Miten tarina tästä jatkuu? Kaverilla piti olla kuulemma Bellatoris matsi sovittuna. Pitäisi varmaan laittaa vähän Bellatorille viesti, että mites ois, että mitäs sanotte tosta. Mutta ei mitään, katsellaan. Eihän tässä niinku seuraava matsi lähdetä reenaamaan ja parantumaan ja se on ihan sama, kuka sieltä tulee seuraavaksi. Opiskellaan samalla tavalla sitä kaveria. Päätätkö terveisiä yleisölle? Okei, en mä voi enempää sanoa, että ilman heitä niin ei tää olisi niin kuin mitä se on tänä päivänä. Kiitoksia.